Tervetuloa, minä olen Heikki Vilja ja tämä on meidän vitsit sikseen, eli keskustelua komiikasta, kerran kahvit tai vesilasin tai joskus jopa oluen äärellä. Tällä kertaa ei juotu olutta, mutta siis tervetuloa takaisin. Kesä on ohi, ei olla tehty nyt podcastia ollenkaan kesän aikana, koska no, suoraan sanottuna meillä oli muuta tekemistä ja oli lämmin. Mutta tota, meillä on mahtava vieras tänään. Tänne tulee, kuulkaa, Jakke Björklund. 21 vuotta komiikkaa ja paljon hiljasta tietoa, eikä edes niin hiljasta kuin jake ottaa huomioon, mutta oli oikein hyvä keskustelu, niin mennään katsomaan sitä tai kuuntelemaan. Hän Kyllä. on täällä tänään. <todista> Mitä <todista> kuuluu? Ei mitään, ihan hyvää. Kiitos, kiitos. Ei korona-aika on ollut, mä katsoin ihan mielenkiintoista Facebookista, niin mä oon odottanut, että koska tulee lisää kitaravideoita. <todista> niin, meillä on mitään muuta tekemistä. No, <todista> se on semmoista, kun mä kun mä jotenkin ajattelin, että ne on kesässä tehty, mutta eihän ne ollutkaan, mutta sulla on koko ajan shortsit jalassa, istahtaa siihen. Ei, joo, niin, se onkin, kato, mä, anan, mä anan himas, mä annan shortsit päässä, täällä päällä. <laughs> shortsit että, päässä. Tota, niin päässä, se olisi vähän outoa. No, kitaravideo. <laughs> Nimenomaan, kitaravideo. Niin, tota, joo, ei niitä on tullut tehty siis silleen vaan, että ei ollut mitään tekemistä, niin, niin sitten niitä teki. No niin, hyviä, mun mielestä se voisi perustaa kuin jakeen jukeboksia, voisi esittää toiveita. Mutta mulla, mulla on, oma bändi. Niin on. On. Prison on. Pussy. Kyllä, mistä? Sä tiesit vielä mä, nimeen. Mä oon tehnyt oot... tausta. Ai, tausta, ai, tausta. mutta te sanoin, että mä ensimmäisenä ihmettelin, mä en tajunnut sitä. Mä näin jonkun postauksen, mistä olitte niin kuin te kolme kundia, sitten joku Prison Pussy. Ja mä olisin, että mä niinku, hetken aikaa mun kesti, että ai se on niin bändin nimi. Mä ajattelin, että sä oot vaan jossain, ollut jossain vankilassa keikalla. Ja. <coughs> se on joku sellainen, että sä ollut keikalla ja sitä on että no tälleen tässä kävi, mutta joo joo, mä katsoin, että olet ollut Porvossa keikalla. Ja Porvolla, just joo, joo. Kyllä, joo, joo. joo. Kun sulla on hyvä vaihtoehto niin kuin korona ajalla sama kuin mulla, että kun on niin kuin tavallaan toinenkin ammatti, että jos stand-up-komiikka oikein sujuu, niin mä oon niin kuin teatterialalla ja sä oot niin kuin muusikko, niin tosi hyvät valinnat niin kuin näin korona-ajaksi, kun ei kumpaakaan pääse oon, tekemään. Ei, kun sitähän, siis hirveän monihan on niin kuin kysynyt, ja aina, niin kuin, että niin kuin korona ja korona ja silleen näin. Ja mä haluan sanoa, että korona, sehän on ollut siis aivan fantastista aikaa mulle. Niin. Kuin niin. Siis, koska mä oon just tuntenut itteni niin rock-muusikoksi, koska vaimo ja kela maksaa viulut. Totta. Niin. Se on ihan hyvä. Niin. O, ja sitten voi harjoitella. Niin, voi kyllä. Mutta mut se on jännä, ehkä joku soittaminen, ei, ei se oikeasti, siis korona on varmaan ihan kamalaa. Siis totta kai kaikille esiintyille, mutta mä mietin, että musiikin kanssa on sen sellainen, että korjaa, jos mä puhun ihan höpöjä, mutta tavallaan sä voit ainakin treenata sitä instrumenttia ja muuta. Et stand-upin suhteen on vähän vaikeampaa, koska sä et voi treenata. Ei, joo, joo. Niin se on, ja tossakin niinku noina, mikä mä oon tehnyt niinku himassa, ne on ollut vaan siis sellainen oma niinku terapia. Niin, niin, niin. Et, että saa jotain tehtyä. Mä otin vaan, että joo. okei, tää tämä päivä mä otan ton haltuun joo. ja sit mä nauhoitan sen. Ja sä oot, se on, sillä niinku selvä. Mutta et sai jotain rytmiä siihen päivään ja, ja tällaista näin. Ihan ihan, ihan tota, muuta. Mutta eihän mulla, ei se toi musiikkihan, se on vaan niin harrastus. Niin Mutta eikö se joskus, onko se joskus siis, mä muistan, ekan kerran mä näin sut varmaan Roksin takahuoneessa, ja sulla oli kitara kädessä. Mä luulin, että sä oot siis, kun siellä aina usein oli niin bändi. bändi sen jälkeen, niin mä luulin, että sä oot bändin jätkiä. Sitten mä olin ei. ihmeessä, niin kun se menitkin lavalle, Ei niin kuin ennen mä olin, Mutta se vissiin jäit sinne johonkin jameihin tai jotain. Joo, joo, siis kyllähän tuolla noin, joo joo, että tota, jameissa on tullut käyty, kun niitä nyt sitten joo. ennen koronaa ja sitten no niin, aina kun on ollut tilaisuus, mm. kun ne on järjestetty. Niin Mutta sitä... pitikö joskus musiikista, kun siis sä oot mun mielestä erilainen, mäkin näin harrastajamuusikkona, niin me ollaan hyvin eri tasolla. niin sanotusti, tiedätkö, että mä soittelen sille omaksi ilokseni kitaraa ja näppäilen, mutta sä niin kuitenkin soitat bändissä. Ja sit mä oon nähnyt semmoisen hyvin epäilyttävä valokuva jostain 80-luvulla, missä on semmoinen ponjovitukka ja kitara. Ja Oho, se, on se, se vaikka... meininki, että... Joo, ei siis. Kyllähän niin kuin nuorempana niin, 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 tota, tuli... Tuli tota, tehty niin kuin musiikkia. Et olen, mä olen vähän opiskellut musiikkia ja oon tota, ollut, ö, antanut kitaratunteja niin tunteja ja, sitten mä olin vuotta, mä en muista, mutta mä olin puoli vuotta soittelemassa tuolla Kyproksella ajanapassa okay. mm. ja, ja, sitten tuollaista sitten Kaikkia muuta niin kuin tällaista niin sanotusti häitä ja kaikkea joo, joo. tällaista. Sitä on tullut niin kuin, kauan sitten tehtyä. Mutta. Mut, eli sä oot siis, se se niin lapsesta lähtien soittanut? Joo, no kyllä voi sanoa sille enemmän tai vähemmän, että jos mä nyt muistan oikein, onko niin, se on niin kolmannella luokalla tai nelosluokalla, kun mä rupesin soittaa kitaraa. Joo. Ja sitten sit siitä tuli niinku intohimo, niinku tuli toi teini homma ja, ja. ja, ja sitten näin. Mutta sitten jossain tuossa noin, jos mä nyt oikein muistan, varmaan joku tuollainen, olisiko mä ollut joku 27-28, sitten tuli niinku realismi. Niin, niin. Ja näin, että, että, niin ennen sitä, ennen kuin mä menin sitten tekemään niinku tällaista all around, ja. niin sitten meillä oli niinku oma... Ja totta kai silloin kun on nuoria, niin se pitää olla. Joo, joo. Me valotetaan maailma, meistä tulee maailman parhaita, mutta kyllä se niinku aika nopeasti niinku jäi siihen, että, jäi, niin että Niin, että nyt pitää tehdä jotain. Niinku, joo, joo, oikein. Et, Mikä tuossa on aika, kun mä just jutelin Janin, Janin, meidän tekniikko, tuottaja. Jani Avelin, monitaituri. Niin, niin, me just mietittiin, kun mä, mä en oikeasti, sä oot, sä oot mystisesti, että mä en niinku osaa, nyt kun sanoit, että 27 vuotta, mä en osaa sijoittaa tätä nyt niinku aika janalle. milloin sä oot syntynyt? 64. 64, nimenomaan. Eli sitten niinku 70-luvun teini ja 80-luvun Ei, 80-luvun teini. 80-luvun teini. Siis ihan niin on kolme, 17 nii, niin, just. Että se, se tota, just niin nämä hevin kulta-aikoja. Nimenomaan. 82-90. Niin. 294, mitä niin. se oli se? MTV, MTV. Nimenomaan, eli niinku vanheileniä ja, jo, ja, ja mitäs jo, jo. muuta niitä. No se, mikä niinku kolahti ekana, niinku niin, mutta se oli äänen MTVtä sellainen kanadalainen kitaristi kuin Frank Marino. Okei, mä oon joskus jutellut sun kanssa Frank Marinosta, Joo, mä en tiedä jo. sitä itse. Niin. Ei, kun se on se aika sellainen Joo. pieni, ja mä muistan joskus aikoinaan, sekin oli, tiekkö. mä olin alta, oiskohan mä ollut joku 18 tai jo, no joku tollanen noin, niin Frank Marino tuli Ouluun. Ja silloin, ja silloin me luultiin, että Frank Marino on niin kuin, se on niin kuin god. Joo. Ja niinhän se niin kuin olikin, mutta mutta eihän se niinku niin iso oo, ja silläkään ollut kuin esimerkiksi nyt joku Bon Jovi, esimerkiksi mikä stadiobändin on. Mutta silloin kun diggas jotain, niin ei ollut mitään muuta, Totta hän kai. oli iso. Totta kai. Ja se oli joo sellainen joo. konsertti, mikä on kyllä jäänyt mieleen, kun niitä ensimmäisiä, että joo. nyt nyt Jumala tulee tänne. Joo, No mitä ne on, kun sä oot Pietarsaaresta kotosi, eikö niin? Mä oon siellä syntynyt ja varttunut. jo. Ja varttunut. Joo. Ja tota, oliko se sitten niin kuin, oliko se niin kuin, mä en ole mä en, ole mä en ole oikeasti käynyt. Että just niinku ei käy. niin kuin ei kukaan käy. se ei ole semmoinen. Niin <laughs> kuin... Eikö niinku. kukaan ei käy? Ei. Ei, kun, ei, Sinne ei jouduta, koska kun, kun, sä ajat tietä, niin sa, se tie menee ohi. Joo. Ja kun sä lennät, niin se lentokentän nimi ei ole Pietasaari, koska niillä ei ole. Se on niin lentokenttä, Aivan. joka on siis Kokkolan ja Pietasaaren. Joo. Mutta kun sä lennät, niin sä lennät niin Kruunupyyn, ei Pietasaariin. Junalla kun sä tuut, sä et tuu Pietasaareen, sä tuut Pännäisiin. Pännäinen, se on, niin. se on ennen Kokkolaan just näin. Ja se tarkoittaa sitä näin, että Pietasaaren sinne niin kuin ei eksytä, vaan sinne tullaan. Joo. Ja siellä mennään näin, että mikä tämä on? Oi, ei, ei. Mikä tämä on? En mä tiedä. Joo, joo, joo. No kun mä mietin sitä, että millainen on Pietarsaari sitten ollut, koska siis jos mä nopeasti googlasin tuossa noin, niin sehän on joku, tiedätkö 60 prosenttisesti ruotsinkielinen. Ää, 70. Ei, mä mä uskon, että se nyt. On, et siis enemmistö on ruotsi, mutta uskon, että se on aika 50-50, okay. ehkä 49-51 tai joo. joku tällainen näin. Joo. Ja siellä sitten, niin, mutta oliko se semmoinen paikka, siis, siis niin kuin, että sit heti kun täytti, niin piti lähteä pois? Kyllä mulla oli sellainen, joo. Kyllä mulla oli sellainen niin kuin, joo, että, että tota, eikä, eikä mikään paha siinä, mutta se ei vaan niin kuin sopinut mulle tiekki, että, että et, eikä se ole vaan uskon, että se on kaikissa niin kuin pienimmässä kaupungissa niin kuin näin, että okei, käydään koulut, hankitaan vaimo, joo. rivitalo, Volvo, joo. lapset ja, ja sitten homma on siinä. – Niinpä. Niin – Ei, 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 ikinä. Ei mullu, ei, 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 ei. – Tuo kuulostaa ihan mun elämältä, ilman Volvoa. Hammataan Kiia. Mutta sitä mä oon monesti, kun mä oon Helsingistä. Ja äkkiä, että no millaista oli, kun oli iso kaupunki. Ei se silti vaikuta, koska siis me asutaan siinä omassa piirissämme kuitenkin. <hum> Just ja se seutu, mistä mä oon, niin no, on se vähän Pietarsaareen isompi, mutta se on kuitenkin tavallaan niin kuin pieni kaupunki isossa kaupungissa. Joo, joo, näin, et, joo, et joo, ei se niinku muutu sen verran. Että helpompi mennä ostaa levyjä keskustassa silloin 90-luvulla, mutta niinku, niin. siihen se niinku jää. Aivan, aivan. No. no mutta piti tulla, tai muusikko sun muuta, koska mua kiinnostaa siis tässä se, koska sä aloitit stand-upin vuosituhannen vaihteessa, eikö niin? Joo, vuonna Joo. 2000 ensimmäinen keikka. Joo, niin, niin mitä niin kuin sitten tämä, mitä sä teit niin kuin ennen sitä, koska et sä sitten kuitenkaan ole ollut, sä et ole aloittanut ihan nuorimpana stand-upia, niin mitä, ei, mitä ei. sä niin elämällä teit? Siis mä tein, mä tein silleen, että, että, tota, kun öö, mä lopetin sen musiikkihomman ja sitten mä olin päättänyt, että, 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 tota, nyt mä menen opiskelemaan, niin mä olin päättänyt, että musta tulee hammastekniikko. Okei. Okay. Mm. Ja mulla oli paikka... Paikka siis, että tota, Uumajassa, mutta siellä piti käydä niin kuin jotain kurssia, niin kuin, että sitten ennen pääsee niin kuin siihen ammastekniikan kouluun. Ja mä olin päättänyt, että, että, tota, että mä menen syksyllä. Ja sitten totta, sattumalta näin, niin sitten Pietarsaaressa on sellainen, sellainen niin kuin kesäpaikka. Ja, ja, ja tota, mä olin roudamassa sitten vehkeitä. Mä tein vielä niin hommaa silloin noin. Ja, ja tota, oli lounasaikaa ja sitten tota, oli sellainen kaveri kuin Kajula Höglund, joka omisti Landolan. Sitten siis se sanoi, että ei, että Jakke, tupas tänne näin, että, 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 mitä sä aiot tehdä nyt? Niin ku, näin. Mä sanoin, äh, että mä lopetan nämä hommat, että no, that's it, Ett, että, tota, ei, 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 tunnu hyvältä eikä mitään. Sitten siis sanoi, että mitä jos tulisi niinku mulle duuniin? Siis mä sanoin, että äh, että mä oon lähdössä nyt siis tuonne tonne uumajaan ja homman näin. Fiksu mies, kun se oli, se sanoi, että okei, okay, se on hyvä opiskella. Se on hyvä opiskella. Kauan siinä menee? Ja nyt mä muistan, mitä sanoin, että, että olisiko siinä mennyt viisi tai seitsemän vuotta. Sitten sanon, mm. sitten tota, tulee tietenkin siihen lainat, eikö niin? <laughs> mä joo <sit olen laughs> niin okei, okay. mutta, mutta hei, älä sano mitään nyt. Nuku yön yli, mä annan sulle tällaisen palkan. Ja. Niin mieti sitten, kun sä oot ollut seitsemän vuotta mulla, niin. ja jos Rupet vasta tienaa niin kuin näin. No ei se ollut vaan niin kuin se, koska se oli niin kuin eri niin musahommaa. Se oli niin kuin musiikkitukku. sitten mä olin, niin kuin, jos mä muistan oikein, niin olin mä niin kuin 12 vuotta siinä tukussa. Ja sitten mä olin niin kauan, että niitä keikkoja rupesi tulemaan niin, niin paljon ja sitten mä lopetin. Niin, niin. Eli sä olit siihen asti niin kuin stand joo. asti. Kyllä, joo. joo. Kyllä. Mutta se on hauska tuo hammasteknikko, koska siis meidän ennen vieras Anna Rimpelä oli hammastekniikko myös. Eikö se ollut? Oli. Hammashoitaja. No, no mutta kuitenkin. Mut Ai, sanotaan, että se on silti epätodennäköistä, että kaksi vierasta peräkkäin on hammasalalla. No, e Jänsin rannikolla <laughs> ilmeisesti on hampaat hoidossa jotenkin, kun sekin on sieltä Pohjanmaalta. No, ehkä siinä on joku sellainen. Ja sekin oli vain niin sattuma. En mä tiedä, se oli varmaan yksi mun puol tuttu, joka asuu Uumeessa. Hän oli siis hammasteknikko. Joo, joo. Mut, mutta tota, että minkä takia mä sitten niin kuin sen valitsin, niin ei mulla siihen niin kuin mitään. Se joo. oli ehkä vain sattumia niin kuin syy. Mutta – se, että mä en istuisi tässä, jos toi tämä kesäinen tapaaminen no. se Juulan kanssa olisi tapa. Mä en istuisi tässä, niin. koska silloin se sanoo, että aloita sitten tämä duuni syksyllä. Mä aloitin sen Duunin syksyllä. Silloin silloin oli niin kuin Landola ja Landola Marketing. Landolla mm. oli se tehdas, joka teki kitaroita. Landola Marketing oli siis maahantuonti, tu joka myi niitä kitaroita, mutta möi siis muita tavaraa, ja. Kanssa, mitä sitten tuotiin maahan ja myytiin ja. musiikkiliikkeelle. No, mä kertisin olla siellä, jos mä nyt muistan oikein, pari kuukautta, niin sanot, että mitä? Ei, eh, tämä firma muuttaa Helsinkiin. Niin, niin. Ja mä en ole ikinä ajatellut silleen niin kuin näin, ennen kuin mä muutin niin kuin pois Pietarsaareen, että mä muutan Helsinkiin. Mutta jos mä en olisi muuttanut Helsinkiin, mä en istuisi tässä. Niinpä. Sä et olisi ikinä. Sinä olisit voinut jonkun aikaa odottaa, että olisi tullut Open Mic Clubi Pietarsaareen. Mä kokemus. uskon, että ne odottaa vieläkin. Se voi olla. Se, voi olla. Se on yllättävän pientä muuten stand-upin suhteessa. Niin toi tietty osa, että on tietysti Oulussa on klubeja, ja, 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 ja sitten joilla on Sattumanvarasta. Mutta tavallaan siinä välissä, Vaasassa käydään välillä jotain tekemään. Mutta niinku, siellä on hirveän vähän niin kuin... Ennen kuin puhuta, vielä puhutaan joo, tänne, niin joo. yksi sellainen näin, mikä hirveän moni ei tiedä. Niin, niin kuin musasta niin kuin näin. Niin äh, muistatte sellaisen ensimmäisen elokuvan, mikä Renni Harlin teki. Jäätävä polte. Tästä me just Janin kanssa puhuttiin. Jäätävä, jäätävä polte. Lukee jäätävä polte. Ja jäätävä polte, sen oikein nimi ei ollut jäätävä polte. Mm. Sen oikea nimi piti olla Arctic Heat. Joo. Ja tota, silloin niin, niin tota, oli yksi sellainen bändi Break Pietarsaaresta, joka silloin oli niin kuin hajonnut. Joo. Mutta mutta tota, ne teki niin kuin tämän niin sanottu nimikkobiisin, minkä nimi on Arctic Heat, ja muut sitten niin kuin palkattiin soittaa kitaraa siihen. Ja. Sitten me mentiin tänne Helsinkiin, TT Oksala tuotti, ja tota, siitä tuli niin kuin biisi, ja edelleenkin se mun mielestä niin se niin kuin toimii, se ei ole ja. korni. Ja, ja tota, mutta se ei ikinä julkaistu, okay. ja se ei julkaistu sen takia, koska tuli niin kuin toi se Born American, jäätävä poltte, eikä Arctic Heat. Silloin se biisi jäi pois. Niin, niin eli koska se oli väärä nimi. Niin niin, just, just näin. Ja tämä oli, jos mä nyt muistan oikein, mutta sehän näkee, koska mun mielestä joku 82 ka tai joku okay. tällainen näin. Joo. Voitko mä muistaa väärin? Mutta 82-84, joku tällainen näin. Tämä muutenkin se elokuva, se oli ihan, siis mä muistan sen elokuvan, kyllä mä oon sen joskus nähnyt. Niin muistaa Lappikin. Joo. Mutta se oli hauskaa, että sitten siinä tuli kaikki sensuurit ja muut, että se oli huonon ja... Että se on kyllä ja, hämmentävää. Joo, että et, nyt oli, niin kuin puhuttiin Venäjästä liian. Joo, ja jo, jo, musta jo, se on hassu jo, jo. ajatella siitä, että eihän siitä ole kuin 30 vuotta. Nimenomaan. Niin kuin reilut, tai no, 40 vuotta. Mutta silti niin kuin, että niin erilaista on ollut aika, ja siis tietysti kun mä oon ollut lapsi vielä, tai kun mä oon 7-8 syntynyt, niin eihän mä nyt niin 80-luku oli semmoinen, tiedätkö oli olipa kivaa. Että ei ole niin kuin mitään muut muistikuvaa, mutta se on hassua, että kun juttelee just reilun 10 vuotta vanhempien ihmisten kanssa, niin niillä on hyvin eri käsitys. On, niin on, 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 Ajankuvasta ja 80-luvusta. Ja... On, on, ja Kekkosesta. Herranjumala. Mm. Herran Jumala. Oliko rasittava? Oh. <laughs> no on. edelleen. Puola. Kekkonen on rasittava. Kyllä. Joo, mutta se on jännä, että niin kuin mäkin olen katsonut jossain että miettii, että mehän olette niin tavallaan diktatuurin, no ei, ei, niin, no yksi valtio, niin kuin alla. No mietipä sitä, niin. silloin kun Kekkonen oli 1900. Joo. Silloin se täytti 80. Joo. Niin oli UKK Marssi. Sanoppa <laughs> yksi presidentti, Joo. joka laittaa oman Marsin. Diktatuuri, äijät, mm. laittaa oman niin marssin. Joo, joo, kyllä varmaan Tito teki samaa. Kyllä, ja niin kuin, et, UKK Marssi. No miksi no, ei? No miksi ei? Okay. Jos kerran voi. Oh, mä joskus juttelin, että tuli hyvin monen ikäisiin, siis niin just tiiäksä, parikymmentä vuotta ikäeroa, niin silti se oli kaikki hauska, että sama presidentin alla oltiin synnytty. Niin. se No onko se vaan niin kuin jäi ja jäi ja jäi No Ei kai sitä kukaan nyt sitä siitä enää. Ja nyt kaikki ajattelee, mitä se Lukashenko siellä tekee niin. <laughs> niin, no se on ehkä varmaan sama, että varmaan jos Kekkonenkin olisi sitten ruvennut, en mä tiedä, mun käsittääkseni ei nyt ihan samalla lailla. No sehän talutettiin pois vaan. Nimenomaan, eikä ollut ehkä tämmöisiä protesteja, missä olisi <laughs> missä olisi poliisikoneista on hakannut jengiä ihan niin kuin, tai hirveä, että mä naureskelen tälle, mutta, mutta silti. Mut joo. Mutta joo. Tää Kaikki jos vaan sanonut, että no mut Kekko, oli urheilumiehiä kyllä se sitten, on ihan hyvä hallitsija. Kyllä, se näin on nimenomaan. <hah> on. No mut hyvä, jäätävä polte, Arctic Heat. Ja mitä teitte ne stand-upia, mutta miten sä päädyit sitten vuonna 2000 tekemään stand-upia? Mistä sä ajaudut siihen? No se ajautui kyllä että, siis siihen niin kuin näin, että tota, niin sanotusti nämä kaikki vaiheet, mitkä mulla on, niin kuin, mm. oli ennen stand upia. niin oli kans se vaihe niin kuin näin, että kun mä lopetin, lopetin tota, peruskoulun, mm. sitten okei, okay, lukio, mm. sitten mä olin lukiossa vuoden, lopetin, minkä takia lopetin, mm. koska silloin tuli tällainen ä, ja on edelleenkin sellainen tota, musakoulu, tällainen pop ja jazz oli ja. sitten ensimmäinen, joka niin kuin, keskitti siihen näin, ja mä sanoin, että tohon mä haluan. No, no sitten se, mitä mä jo kerroin, niin että, niin mä, mä, että se rupesi niin tuntuu huonolta, koska niin raha ei tullut mistään, mm. ja, ja koko ajan oli niin kuin, piti taistella ja taistella. Ja. No, mutta nämä kaikki sitten kumminkin näin, että miksi mä en lähtenyt opiskelemaan. Koska, niin kuin, niin kuin nuorat, miksi mä heräsin niin, kuin, niin vanhana sitten, niin, kuin, niin, niin. niin se oli se, että, että mä en halunnut, Siihen aika oli niin kuin näin, että äh, sä menit lukion lukiosta, sä otit, jos sä pääsit johonkin kuntaan. Mm. Niin sit sä olit, sä et voinut hypätä, tiedätkö. Ja, ja. Sitten mä ajattelin, että eihän se voi olla niin kuin näin, että mä menen esimerkiksi lukea jotain lakia. Sitten mä huomaan kolme vuoden päästä että ihan perseestä. Mm. Siinä on mennyt rahaa ja aikaa, ja jos ja. mä en ole varma tästä. Ja mulla oli sellainen näin, että mä en tiennyt, mitä musta tulee isona. Mä oon aina etsinyt. Ja. Ja sitten niin kuin toi, toi tota, ää, tää myyntihomma siinä, siinä maantuojassa, se oli ihan ok, mutta se ei ollut niin kuin, että nyt mä oon tullut kotiin. Että mä oon aina etsinyt jotain. Ja, ja, tota, ää, ja oli sitten tietenkin tämä klassillinen näin, että kaverit sanoivat, että me teatterikoulu Ja mä oon ikinä kiinnostanut kun teatteri, koska mulla oli sellainen vanha-aikainen käsitys, että minä en halua istua baarissa, baskeripäässä, odottamassa jotain apurahaa. Niin, niin. Että ei, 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 ei. Että ei, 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 ei. Että et, et mä en löytänyt sitä. Ja sitten niin sattumalta, sattumalta vielä oli niin näin, että tämä Kai Uula, joka oli sitten tämä Landola Lando -la mies, joo. niin oltiin Nämissä sellainen kuin musamessut. Ja, ja sitten se sanoi, niin mistä mä en tiedä yhtään mitä, sanoi, että hei, mä vien sinut yhteen paikkaan. Sitten mä sanoin, että no, mihin se nyt vie Sitten me mentiin stand-up-klubille. Ja. ja. sitten sanoin sen stand-up-klubin jälkeen, että sä voisit tehdä tätä näin. Ja mä en ollut ikinä nähnyt. Ja. ja se ei kolahtanut siellä. Ja missä se oli siis? Äh, Los Angelesissa. Ja. Ja. ja, tota, se, se ei, se ei ikinä niinku kolahtanut niin siellä niin noin. Mutta mut sitten kun tuli vuonna niinku 2000, niin sitten Suomen stand-up-klub. Äh, oli lehdessä, oli jopa Hesarissa, ilmoitus, että etsitään uusia stand-up-komikoita. Koska vanhoja oli niin paljon. Just näin. Niitä oli ihan helkkaristi. Ja mä mietin, että jos uusia etsitään, missä ne vannat on. Mutta sitten mä ajattelin, että okei, enhän mä oon seurannut. Siellähän voi olla jotain niin. klubia vähän underground ja tällaista jo jo. Näin. No sitten mä ajattelin, että okei, netti uusia tarkoittaa sitä, että jos siellä on yleisö, niin se yleisö ajattelee, että ne on lempeitä, koska ne on käynyt katsoa jo jo. Niitä, niitä, niitä vanhoja. Jo. Niin, niin sitten oli tällainen niin kilpailu ja, ja, ja tota, ää, nyt mä varmaan lava-aika oli tietty joku kolme minuuttia ja. tai jotain tällaista näin. Ja äh, sitten menin ja sitten mä heitin sen keikan ja sitten mä tiesin, tämä on tätä. Ja. Nyt mä oon tullut kotiin. Okay. Tämä on tätä, mitä mä haluan tehdä loppuelämäni. Mutta silloin mä jo tiesin, että ei se tule olemaan helppoa. Joo. Mutta mä tiesin, että siihen joutuu tekemään niinku töitä, mutta mä tiesin myös, että tähän mä oon valmis uhraamaan Joo, jo. seitsemän vuotta. Ja. Mä olin niin kuin varma. No seitsemän vuotta on se, mikä joku sanoi, että seitsemän vuotta siinä menee. Kyllä. Sen, jo. Kyllä. Mä on, siis, jokainen niinku jenkiläinen koomi, kelta tahansa niinku niin kysy, jo. ne sanoo, että se on se seitsemän vuotta, että sä haldaat sen. Joo. Ja silti vaikka, mutta kaikkihan luulee nyt, että kun sä teet seitsemän vuotta, että sä haltaat. Se, niin, on, se ei ole ei, näin. Ei <laughs> Se on, on hara tällä alalla, koska se on sama asia, että joku sanoo, sä oot seitsemän vuotta lykkäät sitä niin kuin jääkiekkoa, joo. niin sit sä oot nhl pelaaja. Ei, ei tässä on ei, sama ei, asia. Joo. Mutta se, se nyrkkisääntö on seitsemän vuotta, niin se oli ensimmäinen näin, että tähän mä oon valmis satsaamaan joo. seitsemän vuotta. Että tää olkoon mun korkeakoulu. Joo. Ja se oli. Mikä se kilpailu oli? Se oli. Eihän se mikään vuoden tulokas. Ei, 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 kun se ei, keksittiin se sitten tuli. myöhemmin. Se oli, niin kuin, se oli vaan Suomen stand-up clubin tällainen se kilpailu. On jännä. mä mennään googlasin tuossa äsken. Se, on se, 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 se siellä lukee yhä Wikipediassa, että Suomen stand-up clubin vuoden tulokas kisa vuonna 2000 oli sinä, Mika Ertomara ei, ja vä, Ei pidä Jaakku, paikkaansa. Ei, Eli ei pidä se paikkaansa. on joku muu kilpailu yes. ollut. Se tulokas niin kun, äh, keksittiin Mä en muista koskaan, mutta paljon, ja. paljon, paljon sen jälkeen. Okay. Ja, ja. Ja, ja, ja homma oli niinku näin, että, että toi ensimmäinen, sit missä mä olin mukana, niin, niin se oli niin, että, että tota, oli tällaisia aluekilpailuja. Että niitä oli niinku Tampereella ja varmaan Turussa ja sitten Helsingissä. Ja sitten mentiin, että oli äh, Karsinat. Ja. ja sitten tota, Karsinasta päästiin niinku semifinaaliin. Okay. Ja sitten oli, semifinaali, sit oli finaali. Jo, jo. Mä en päässyt finaaliin. Okei. Okay. Mutta sitten justin kylläkin niin kuin näin, niin Saariluoma voitti sen Joo. ja Mika oli toinen. Joo. No kun musta on se on että kisoja on ollut, kisoja on varmaan ollut just niin, tullut monta, monta, monta tuommoista niin kuin osakilpailua ja kaikkea. Ja lopulta niin kuin on vaan tiedossa, että siellä oli sinä, Jaska ja Miksu. Eli kenestäkään muusta ei ole, kukaan niistä ei ole varmaan jatkanut ikinä komiikkaa, ketkä siihen on osallistunut. Nyt pitää myös muistaa, että silloin näin, että mä muistan, kun se oli siinä – missä toi, toi onko se Amarillo vieläkin on, se, missä oli Planet Hollywood, Hollywood joo. siinä näin, joo. On se Mikon katu? Jo. Joo, Mikon kadu niin. ja mikä se on kuin Ei siinä enää itse asiassa ole Amarilloakaan. just. Joo. Niin, niin se oli siellä ja mä muistan, kun mä menin sinne sisälle, näin, okei, tuossa on lava, okei, tässä on yleisö, oli ihan missä niin kuin sattu noi Ja sitten takahuone, bang. Sitten mä, ajattelin, mihin mä oon <laughs> nyt ei ihminen, että mikä? että mihin mä oon tullut. Siellä oli, tie, yhdellä oli sukset mukana, oli irtonenä, oli perukkia, yhdellä oli fläppitaulu. Niin. Ja silloin niinku, mutta sehän on ihan ymmärrettävää. Niin, no ei Koska he, ei, tietty. Hmm. Ei tietty, että oli niinku, siellä oli imitaattoreita ja kaikkina, mitä ei ollut tekemässä stand Että, että. on se ollut aikamoinen. että, etsitään uusia, todella uusia, koska... Jännä, että ei sitten ole jäänyt Wikipedian tosiaan mainintaa. Siinä oli ihan sellainen, että niin nyt on tullut sirkuksen takaa. Joo, joo. Niin se on varmaan, että kaikki on yhdistetty. Teks, miettii Suomen koko kulttuuri, että siinä on niin kuin, kaikki sketsiviihteen, kaikki mahdolliset, teks, mm. Mikä tahansa niin kuin, viihteen moniottelija, Just näin. Niin iltama-meiningeestä lähetty. Niin, se on niin vaudeville. Joo. Sehän on varmasti nyt. hyvin viihdyttävää ja voi olla jopa tosi hauskaa Riippuen tekijästä, mutta onhan se pikkasen outoa, että stand-up-klubilla, kun vielä mietitään, että me ollaan välillä, jos jollain on kitaran, niin silleen, onko tämä nyt stand-upia? Puhumattakaan, sillä on sukset. Se oli, mä muistan sukset. Mä ajattelin, nyt sitten joo. Et en minäkään tiennyt paljon, mutta mä tiesin kumminkin, ja. että ei noin mielenkiintoista Mielenkiintoista kysyä, että kuka siellä sitten niinku oli, kun miettii stand niin kuka siellä niinku tuomaroi? Tai siis kuka oli tämmöinen auktoriteetti, koska ei kuitenkaan hirveän paljon ollut koomikoita. Ei kun silloinhan tehtiin kans tietysti niinku näin, että et, tota, nyt mä en muista, ketä kaikki oli. Ketä kaikki oli tota, ne varmaan niinku vaihteli mm. – mutta mä uskon, että et, et, eihän siellä kukaan ollut tietenkään, joka teki stand Siinä oli vasta niinku roudattu tällaisia joilla on niinku markkina-arvoa. Niin niinku esimerkiksi oliko, oliko se tämä, tää, tää, tota, siis joku jolla oli markkina-arvo viihdealalla, että hänki on siellä. Niin. Siis jeng, ja, ja, ja eihän ihmiset... Niin, ettei siellä sinänsä niin. Kertaa, koska ei kukaan, kukaan, kukaan ei ollut kuuluisa stand-up-koomikko, joka olisi voinut ei, Ei, Nimenomaan. ei, ei. Et joo. Mut sulla oli, mä muistan sen, mä oon tästä ennenkin, niin, niin tämä seitsemän vuotta sä sanoit sen, mutta sullahan oli alkuun, mä muistan, että sä oot et saanut palautetta koomikkokollegoilta, et että pitäisikö sun nyt miettiä jotain muuta vai miten se meni? Joo, joo, kyllä, kyllä. Joo. Sillähän on, on, on tota, mä olin tehnyt kymmenen keikkaa. Joo. Ja sitten tota, oli joku treeniklubi tuolla, öö, oliko se no Helsingin keskustassa, mutta sitä baari varmaan ja. enää on. Ja, ja, tota, ja sitten niin kuin, no, se meni niin kuin päin b ja silleen ja. ja Sitten tota Andre sanoi, että mulla olisi vähän asiaa. Ja. Mä sitten siis, niin eikö mä haluan keskustella ja. huomenna. Mä sitten okei. Okay. Ja sitten sanoi, tiedätkö, tämä nyt ei vaan lähe. Joo. Pitäisikö sun lopettaa? <laughs> kymmenen keikkaa. No kymmenen keikkaa, kyllä, kyllä. Kymmenen keikka, Mutta katsotaan, silloin mä tiesin jo, ja se oli ja. Niin mun se niin vahvuus, että mä olin vähän vanhempi, ja, ja mä ajattelin, että ei mulla on mitään hätää kymmenen keikkoa, kun mä tiedän, että jollain Jay Lenoilla ja kaikilla näillä ja, on mennyt ja. seitsemän vuotta. Ja että näin. Mutta se menee Andreen tota, nuore, nuoren, nuoren, ihmisen on, ison egon piikkiin. Andre on suurin piirtein mun ikäinen vähän vanhempi, niin se ei ole kovin vanha ollut. Et se on ei, ei. Mä Andreen kanssa joskus juttelin kanssa sanoin, mä sanoin että mä että se on hauska, että sä aloittanut 90-luvulla komiikan. Siis joskus 90-luvulla joo, mutta teihän, hän teki keikan vuodessa. Tiedätkö no, tavallaan, koska juu, eihän niitä ollut tilaisuuksia. Ei, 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 niin että toisaalta Andre on siinä ei, vaiheessa ei. ehkä itse tehnyt just ei, 20 keikkaa. Ei, ei, joo, ei. Oh. Mutta on siis onhan se, onhan se nyt aika tylyä sanoa jollekin, tieksä. Varsinkin nyt tämä tarinahan päättyy onnellisesti, koska sä kuitenkin olet suosittu ja pitkään tehnyt koomikko. Mutta jo, jokuhan tiedä, millä niinku autolla tosissaan. Andre ajaa tänä päivänä. Tiedätkö niin. Sä? Tiedän Kiijalla. Okei, okay. mulla ei ole auto, mulla niin. on Porsche. Niin, <laughs> mutta me ollaan Kiijamiehiä. <laughs> mutta Andrella on rivitaloja, perhejä, Kiija ja... Kiia ja <laughs> Okay. Ei, ei, siis ei, nyt kyllä ka tiedä. joku luulee, että jotain niin kuin hampaankolossa, ei, ei, ei tietenkään, se, ja se on ihan hyvä, en mä tiedä, Toi, siis tällaisessa niin kuin pitäisi niin kuin, mm. ne jotka nyt on kiinnostunut niin kuin tällaisista mm. näin, niin eihän näistä niin kuin lue mistään, niin se on varmaan niin kuin tällaista kiva niin taustaa, että tällaistakin on tapahtunut. Mutta kun se on hauska, se on tavallaan semmoinen niin legenda, mä muistan, että sä oot itse siitä puhunut avoimesti ja muuta, että sulla oli alkuun vaikeaa ja sulla kesti saada löytää se. Niin sitten tuli vähän semmoinen jossain vaiheessa, mä muistan, että ihmiset oli silleen, no kyllä muskit tulee hyvä, että kato jakkee nyt. <laughs> että et, et, silki oli vaikea aluksi, mikä on tavallaan hyvä, että se on, on. Niin kuin tämmöinen niin kuin rohkaiseva tarina siitä, mutta on se myös se, että ei, nimenomaan, että ei se auta, että sä vaan seitsemän vuotta sinnittelet. Vaan, siihen pitää tehdä töitä ja pitää niinku miettiä, mitä tekee oikein ja mitä tekee väärin, eikä vaan toistaa samaa seitsemän vuotta. Se on just se. On just se Koska näitäkin se, on. Kyllä, se on just tämä. Et, et, et siinä mielessä niin kuin näin, että, että to, toi seitsemän vuotta niin ties, että, että okei, että se tulee menemään näin. Ja hommahan on, tiedätkö, se, on, se kuulostaa niin kuin helpolta. Et se on se, että äh, kun sä meet lavalle, niin älä on feikki. Mm. Koska jos sä oot feikki, niin kyllä ihmiset sen heti mm. niin näkee, että nyt on feikki. Niin se on helppo sanoa, että meet vaan sinne oot oma itteesi. Joo, mutta... Mut se on se, mikä mm. kestää. Mm. Se on se, mikä kestää mä oon pohtinut tässä sitä aloitusikää. Mä olin 30, kun mä aloitin ja tämä on jutellut just Patrosen Matin kanssa ja muiden, jotka oli, niin kanssa, oltiin vanhempia, kun aloitettiin. Niin musta tuntuu, että se itsensä löytäminen, ole oma itsensä siellä lavalla, on helpompaa, kun saat jo vanhempia ja sä suurin piirtein tiedät, millainen ihminen sä oot. Koska mä tunnen myös monia hyviäkin koomikoita, jotka aloitti 18-vuotiaana, niin eihän ne itsekään tiennyt vielä, millaisia ihmisiä ne on, puhumattakaan, että millaisia ne on lavalla. Ja mun mielestä niitä kesti tosi kauan se, löytää se, niin kuin miten siellä lavalla ollaan. Niitä jutut saattavat olla tosi hyviä, mutta ne oli jotenkin, että kun katsoo sitä, että ehkä siinä oli jotain feikkiä nimenomaan. Se on vähän, kun katsoo niin kuin myös historiaa, niin kyllä se on, että paljon komikot on niin sanottu niin kuin vanhoja. Mm. Joo. Ja Joo. se on ihan, se on on. ihan niin kuin selvä se, että, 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 että kyllähän mä ymmärrän niin kuin sen, tiedätkö, että joku menee niin kuin tekee viides keikka ja näin ja huta, ai, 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 että mä olin hyvä ja oli hyvä, että se sai jotain nauruja. Fine, se sai mm. jotain nauruja. Mutta, mutta tota se, mikä niinku oli hyvä keikko silloin, mm. ja jos sä oot tehnyt kunnolla duunia ja sä oot onnistunut, niin se on aivan eri keikka ja. hyvä silloin. Niinpä. Mutta mut silloin on vähän niin kuin sokee itse omaan niin tekemiseen. Että kyllä, kyllä tämä on, on, sellainen, niinku näin, sellainen niinku rehellisyys, että pitää katsoa niinku peilin. Mm. Että ei ole mitään sellaista, että, että tota, voi kyllä mä olin hyvä, ja, mutta ei hänen hmm. nauranut. Joo, mutta kyllä mä olin hyvä. No et sä ollut. Niin. Sä et vaan ollut. On, on mutta sitä mä oon aina miettinyt, että kenen tehtävä se on tavallaan myös sanoa. Että sitä me just mietimme yhä tuota Andrein, että pitäisikö sun lopettaa. Niin kuin tavallaan, että et, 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 kun ihmiset tietysti tekee komiikkaa eri motiiveista myös. Et jos sä käyt osahan yeah. selkeästi tekee sitä vaan omaksi ilokseen. Yes. Niin kuin, et se on heille haasteiden voittamista tai, tai jotain, tieksä, itsensä mm. ylittämistä. Niin tavallaan niinku, tavoitehan on ihan eri asia kuin se, että minä tähtään nyt stand-up ammattilaiseksi, jossa Joo. pitää tulla nauruja koko ajan pitää niinku, koko sujua. Niin sehän on niinku, hauska. sen takia mä aina miettinyt sitä palautteen, niinku, että totta kai jos joku kysyy, mutta joillain on paha tapa myös mennä sanomaan kysymättä. <laughs> niin Joo, ei, ei, sitä, ei, ei niin kuin, Miksi menisi mm. niin kuin näin? Jos joku kysyy jotain, että voinko mä tehdä jotenkin toisin, Joo. niin sitten se ihminen kanssa pitää olla avoin ottaa sitä mm. niin kuin vastaan. Joo. Mutta useimmiten nämä, sitten, jotka niin kuin kysymättä menee, mm. niin se tarkoittaa, että niilläkin on joku ongelma. Niinpä. Niin. No, mutta sä oot vetänyt monta kurssia. Siis tota, Sähän on vetänyt stand-up-kursseja hetkinen jo varmaan kymmenen vuotta. Varmaan joku mä en, tät, mä en edes muista. Joo, varmaan joku joo. Joo, joo, koska hirveän moni muistaa, että miten on aloittanut sen. on oikein jokin kurssi. Et selvästi se prosentuaalisesti, koska mä oon vetänyt myös monia kursseja, niin sit se on hauska, että ei niitä kyllä kovin montaa niistä, ketkä ne kurssit on käynyt, niin tuolla skenessä ei näe niin jatkuvasti. Niin, tossa onkin, että et just mm, siis se kurssi, niin kuin, mitä mä oon vetänyt niin kuin näin niin mä oon aina siis sanonut, että, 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 että mä annan niinku the real thing. Mm. Että mä en, mä en niinku peitä mitään. Että kaikki raakuudessa, mikä tämä on, niin, niin ne on nämä. Ja, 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 tota, ja se, se, mikä niinku ihmisillä on, mitä mä aina niinku rohkaisen niinku niitä, aina sanon, että, että, että se kuuluu asiaan kuolla. Ja. Se kuuluu asiaan niinku mokata. Mutta se kuuluu asiaan myös korjata. Ja. Ja sillä kurssilla, mitä mä vedän, mä oon sanonut, että mä annan teille työkalut niihin, että te näette, mitä virheitä te voitte korjata. Ja. Mä sanon, että se ei ole miten anteeksi antamatonta, että kuolee sinne lavalla. Mutta se on anteeksi antamatonta, jos te menette tekemään sen saman virheen, mm. eikä te ole tehnyt yhtään mitään. Joo. Ja sitten toinen asia, just kun sä sanoit, että on ihmisiä, jotka, jotka tota, tekee sen vaan silleen harrastukseen. Ja. Se on ihan ok, se on ihan fine ja näin, näin pitää ollakin. Mutta niiden pitää muistaa yksi asia, se on se, että ne ei saa rasittaa muita ihmisiä. Ja. Siis niin kuin, että miten mulla meni, miten nyt mm. noin no ja näin. Ei tämä ole mikään terapia. Joo. Joo, eikä, eikä myöskään. <laughs> ei, niitä, niit on tosi vähän. Nyt tämä kuulostaa ihan kauhaa, että mä sanonkin näin, koska ei, ei tämmöisiä paljon ole, mutta välillä musta tuntuu, kun katsoo myös lavalla, niin älkää rastatko yleisöä. <laughs> mm. se, <on, laughs> niin, se on se, on se kaikista. Tullut katsomaan ja ne ei tule enää ikinä katsomaan tämän jälkeen, että jos te tolleen niin nimenomaan terapoitte itteenne siellä vähän liikaakin. Joo, ei. Siis justin niin se, että, että mitä saatte, että niin, että, niin kelta oikein pitäisi kysyä yleisöltä. Mm. Ja sulla on se suora vastaus siinä. Joo. Ja sekin on yksi asia niin kuin näin, että minkä takia myös kun mä aloitin sen stand-upin, mä uskon se johtuu myös siitä, että mä oon aina ollut vähän niin kuin totuuden etsiä. Ja, ja stand-up on niin kuin näin lähellä totuutta. Mm. Näin lähellä absoluuttista totuutta. Näin lähellä. Miksi on niin kuin näin lähellä ja miksi ei ole? Koska se on se, totuus on siinä, naurokone ne vai eikö ne nauraa? Mm. Mutta minkä takia se ei ole absoluuttinen totuus, on se, se mitä mä kerron lavalla, onko ne hmm. totuuksia, onko ne oikeasti tapahtunut. Niin, niin, ei, niin sen mä. takia se on melkein. Joo, joo. Sen takia se on melkein. Ja se on siitä se rehellisyys, mistä mä tykkään hmm. stand-upissa. Mä, mä oon samaa mieltä, koska se, on, se ei, ei jätä tulkinnanvaraa hirveästi. Että ei, ei, ei itse palaute teatterissa oli aina tämmöinen, sanottiin tätä, mikä oli mun mielestä, naurattiin jo silloin, mutta stand-upissa se naurattaisi vielä, oli aina se, että palautteena nauru on huono mittari. Totta kai se on, jos sä teet näytelmää, joka ei ole Drama. Niin, silloin se on. Mutta <hysy> siinä on muutama hauska kohtaus. Mutta kun se on tavallaan ainut semmoinen, mitä sä kuulee. Että sä, no ehkä jos tosissaan kuulet, että ihmiset itkee, nyt saattaa mennä hyvin jossain draamassa, mutta ethän sä kuule, että ihmiset seuraa jännittyneenä. et sä kuule, että ihmiset seuraa mielenkiinnolla, vaan niin kuin, että ainut mitä sä kuulet on nauru. Ja sitten tietysti nauru on huono mittari, jos ei tehdä täysin niin komediaa, mutta me stand-upissa se on hauska, koska mä muistan että jossain vaiheessa oli, Pete Harju teki siitä joskus mahtavan pilakuvankin silleen, että siellä, että oli jännä hiljainen yleisö, joo, mutta ne nauroi, ne hytkysi sisäänpäin ja... <coughs> tämä on ihan niin legenda. Tämä on ne legenda. Ne kuunteli. Joo, ne kuunteli, ne kuunteli. Kai ne nyt kuunteli, kun sulla on, on mikrofoni ja se puhut siellä. Mutta mut joo, mutta oh, mä tuohon itsekin syystä. Kyllä sitä etsii, keikan jälkeen etsii monesti semmoista niin kuin hyväksyntää jollain lailla. Tiedätkö, että on, että vitsi meni huonosti, ei kukaan naurannut, joku on sille, ei kun ihan hyvin se meni. Ai se meni ihan hyvin, no kiitos. Joo. Tiedätkö, että tavallaan, että sen, sen tarttee myös silleen, koska se sattuu sieluun niin paljon. Joo, ja tämä on just kans, mitä mä sanon. Tota, kurssilla. Että muistakaa, että se kuuluu siihen. Mm. Mutta muistakaa se, se ei tee teistä huonoa ihmistä. Mm. Totta silti se paras isä tai paras sisko tai paras äiti tai paras kaveri. Joo. Mutta se, mitä se teki teistä just silloin, se teki teistä huonon koomikon, mm. ei huonon ihmisen. Ja nämä kaksi pitää erottaa. Mut se on hirveän vaikeaa. Nimenomaan. Ja sen takia kaikista ei tule hyvä, koska ne, mm -hmm. se, ne ei kestä sitä. Joo. Joo. Ja onhan se siis, kyllä mäkin että, tai mä oon nyt tätä, mä oon nyt paljon tässä korona-aika varmaan enemmän jutellut just vaan koomikoiden kanssa, kun ei nyt hirveästi keikkoja ollut. Mm. Ja sitten siihen muodostuu semmoinen, mutta sitten mä oon huomannut, että monesti, ehkä se on aina ollut, mä kiinnitän siihen huomiota on enemmän nyt, on se, että tavallaan, on nyt mun pointti katosi, mutta tämä on, on tosi järkevä ajatus. Tää leikataan, mutta siis pointtina on se, että siis että et tavallaan, että sehän meni ihan hyvin riittää ja tavallaan se, koska ei haluta, kyllä mä, en mäkään tarkoita sitä, että kun keikka menee huonosti, että sit pitää ruoskia itseänsä ja olla sille neljä päivää masiksessa, vaan se, ei. että just nimenomaan, että miettiä, mitä teki väärin ja oppia siitä just, just. ja mitä teki oikein myös samalla lailla, että ne ja sitten sä voit unohtaa sen keikan kokonaan. Just näin kuin sä sanot, niin, niin hommahan on niin kuin näin, että et, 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 tota, äh, tämä ei ole tuurista kiinni. Mm. Ja mun mielestä niin kuin se tärkein sana stand-upissa, kun sitä niin kuin tekee, niin on miksi. Hmm. Koska sun pitää tietää, miksi se ei toiminut. Ja. Jos et sä tiedä, miksei se toiminut, niin sä et osaa korjata. Hmm. Ja sun pitää tietää myös, miksei se toimi. Että se ei ole vaan niin no hauska. Niin. Ei, ei, ei. Sun pitää tietää, miksei se on hauska. Joo. Sun pitää vastata molempiin, miksi se ei toiminut, miksi se toimi. Silloin sä hyvällä pohjalla. Joo. Eikä se, että että, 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 mulla oli tänään tietenkin niin noin, niin, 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 niin horoskooppi oli ihan vinossa. mulla on aina vinossa horoskooppi. ja et, et ei, että et, et tietenkin nämä planeetat oli nyt, niin mä en tuntenut sitä kosmoksen niin kuin näin, että jos mä aah, hengitän ja suitsuket oli niin loppu ja näin, niin se on bullshitia. On, on mä samaa mieltä, mutta joskushan on iltoja, jotka vaan niin et, mun mielestä mä teen kaiken oikein, mutta tämä ei nyt vaan toimi. Ei, se on. <laughs> se, ei, ei, kun joo. niitä on. Mun mielestä joku on sanonut, tai Mä oon lukenut jostain ja mun mielestä se, se pitää paikkansa, ja. että kun sä teet sata keikkaa, hmm. tiedätkö, niin kun noin sata keikkaa, niin siellä on aina yksi, jos sä teet kaikki oikein, mutta mä en tarkoitu, tulee kuolema, mutta, niin. mutta, että, Mut niinku mutta mikä, tiedätkö, että täällä puhutaan, että se on soutamista. Ja. Et ne nauraa, mutta sitten ne vetäytyy. Ja. Ja, et se on niin että sä aloitat koko ajan alusta. Se ei hmm. ole, että sulla on yksi alku Joo. ja yksi lopetus, vaan sulla, jos sanotaan, että sulla on 20 rutiinia, niin sulla on 20 alkuu. Joo. Ja ne, ne kumminkin nauraa, mutta ne ei kumminkaan niinku osta sua ja se on niinku näin. Joo. Ja mä en tiedä, mistä se johtuu, <härä> mutta se on suunnilleen yksi Joo. sadasta on Joo, näin. Ja sitä ei ylän. voi selittää. Joo. Ja joskus sanoin monesti, mä olin, että mikä siinä oli niin vaikeaa. Ja mä tajun, että siinä on ollut usein heti siinä mun ihan alussa. Siis tyyliin... Tavallaan, miten mä olen kävellyt lavalle. Joku tällainen pieni, tiedätkö, että ne on saanut ensimmäisenä musta mielikuvan silleen, ja sitten jos ne on silleen, niin sitten se kestää tosi kauan, että ne lopulta lämpee. Eli tavallaan se ensi, ensi mikä se on, miksi sitä sanotaan, ensi vaikutelma, että niin. niitä saa vaan yhden. Niin Kyllä. jos se on huono, niin sen kääntäminen on tosi vaikeaa. Oh. Oh. Et, et, et monesti sitä tekee, kun joskus on kiva tehdä semmoista vähän niin kuin, no niin, minä täältä tulen, tiedätkö, että ai, aplodit loppuu jo tässä, vaikka mä oon näin hyvä. Niin kuin vitsillä sanoo tuolla. Mutta sitten kun... ne onkin osa se, mitä helvettiä, sinä just että ai herran, aika. Niin. Ei enää nähnyt mun, ei enää tiedä yhtään jah, musta mitään. Just, niin, on. Mä oon joskus ollut sitä, että kyllä sit taas niin kuin, ja varmaan oman mielenterveyden puolesta myös, että tavallaan, että ihan hyvään keikkaan voi tyytyä, jos olosuhteet on poikkeuksellisen vaikeat. Tiedätkö se tavallaan, että lopputulos oli ihan hyvä. Jos, jos, tavallaan saat vaikka firmatilaisuudessa ja tuntuu, että tästä ei tule mitään, miten tämä tässä saadaan, ja sitten sä lopulta punnerat ihan ok keikan, niin silloin on semmoinen niin melkein parempi fiilis kuin semmoisen tosi hyvän, niin kuin hyvissä olosuhteissa tehdy hyvän keikan niin kuin työvoitto. Toi on just ero, niin kuin mikä on, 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 on tota, niin kuin hyvä koomikko ja ammattikoomikko. Ja. Koska, teke, hyvä koomikko, niin se on, voidaan sanoa, että se on yksi Hyvä koomikko mm. laittaa ihmisen naudomaan. Joo. Mutta pääsin kysyn, kuinka huono sä voit olla, jos sulla on pedattu niin kuin hyvin, mm. ja siellä on niin kuin hyvä fiilis, ja sä sinne, ja silloin teet huonon keikan. Niin. Niin silloin, että olipa hyvä keika. Niin, kyllä, ja piti olla. Mutta, se on justiin toi, niin kuin noin. Se sitten, että sä oot hyvä ja no. ammattilainen, niin se on sitä ammattilainen kääntää sen just toisipäin. Mm. Nimenomaan, joo. Eli, eli että onpa vaikeaa, onpa vaikeaa, mutta sitten se vaan kääntyy. Mä aina mietin hirveämpiä keikkoja, mitä mä en ole, en ole kiitos, että korona on tehnyt myös hyviä asioita siinä mielessä, että harjan nostajaisissa ei ole tarvinnut esiintyä. Ne on kaikista vaikein. Ne on kaikista, kaikista, kaikista vaikein. Ja aina kun mä oon tehnyt, mä aina mietin, että näitä jakke on tehnyt paljon. Ne on kaikista vaikein. On niissä hyvä puoli. Ne on usein keskellä päivää, että sitten tavallaan saat niin yhden aikaa päivällä sille, oh, päivän työt on tehty. No joo, kyllä, kyllä. Mutta ne on kaikista haastavia. Kaikista on. on se kyllä. Mä oon huomannut vielä, että ensin on se hanuristi. Mä en, mä en tiedä, mihin se perustuu. Se on joku traditio. Joo. Ja se on aivan uskomatonta. Pahimmillaan ne on vielä jossain, niinku, mä oon käynyt paria tämmöisiä, että siellä ei ole edes rakentaja, vaan niinku rakennuttaja, tilaa ja sitten joku esimies ja tämmöistä näin. Ja ne hmm. on jossain lounasravintolassa, tiedäksä, Vallilassa. Ja siellä sä esiinnyt ja sitten kaikki on se, että tämän jälkeen sitten on hernekeittoa. Ja sitten niin. sä oot siinä se hanuristin kanssa, että ei vittu, missä me ollaan. <laughs> ja sitten useimmiten se menee niin kuin näet, no niin, mori, sitten kuuluu vaan, tere, tere. Joo, se on toinen, joo. Sen huomaa usein, että kun ei ole mitään Aa, yhteistä kieltä. Ei, jaa, jaa, joo, jaa, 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 okei, okay, no niin, ei se mitään. <laughs> No, oh, ne, on, ne on hirveitä. Sitten mä oon tykännyt koronasta, että ei tarvitse mennä. Mutta kyllähän mäkin, mä toinen mitä mä aina en ole ikinä tykännyt on varusmiehille esiintyminen. Mun mielestä mä oon ihan väärä ihminen esiintyy varusmiehissä, tiedätkö näin vanha, ehkä keski mies siellä. Ja mä jossain vaiheessa olinkin, että mä en tee niitä, mutta nyt kun ne oli ainoita itse asiassa livekeikkoja, mitä koronan aikana tuli, niin kyllä mä ne saman tien otin. Ei, nyt mä oon kai, taas ihan ja, se, on se, mun työ. Ja itse asiassa ne toimikin jotenkin paremmin. et, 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 et sitten tavallaan kun ei ole varaa valita, niin yllättävän kivoja ne on. Niin, se, Joo. mutta se on, se on toi, toi on, on vaan se, että kyllä mä sanoisin niin näin, että et, et, et pysy niinku touch, niin touchini, niin kannattaa mm -hmm. tehdä niin kaikki. On, on ja siis mun mielestä kun tietysti, että jossain vaiheessa mä mietin, kun mäkin kun open mic-klubeja ja treeniklubeja pakat, laitettiin ihan minne tahansa, niin jossain vaiheessa mä niinku, kyllä mä vieläkin allekirjoitan sen, että, että jos sä täällä saat jutun toimimaan, niin sitten se on kyllä toimii niin hyvissä paikoissa oikein hyvin. Mutta sitten toisaalta aina välillä tuntuu, että ei tässä ole mitään hyötyä, että varsinkin kun usein esiintyjät on hyviä aloittelijoita tai niinku tällaisia aloittelijoita vielä, että ei ne kyllä siitä kehity, että ne tuolla. Ei, ei, se on, se on sama tietty, kun sä menisit siis ö, niinku Saharaan, hmm. että nyt mä menen sinne tota, hiihtämään, harjoittamaan oh. hiihtoa. No joo, joo. Et jos täällä suksi luistaa, niin kyllä se sitten Lapissa. – Kyllä se Lapissa. – Joo, joo, joo. – et pitää olla kumminkin niinku ihan oikeasti, että sitähän varten puhutaan niinku näin. Niin kuin kaikki, kaikki asiat on oma paikka ja oma aika. Mm. Et kaikki, on, joo, joo, vaikka. Mä... Että, että vaikka kuinka hyvät jutut, jos sä meet bussin, jengi on menossa, <S� regrets> niin kuin hei, by the way, <suh> niin sä, ei, se on väärä <suh> paikka. – Joo. – Kaikissa on oma paikka ja oma aika. – verran bussilla mennyt, niin kyllä moni yrittää. Sieltä kyllä aina välillä tulee, varsinkin Malville, kun menet bussilla, niin kyllä siellä hei! Tota, Sulla on se muistikirja, mihin sä aina kirjoitat sun keikat. Monta ja. keikkaa sä tehnyt? tehnyt? Jos piirtein. mä nyt, no noin, varmaan jos mä nyt muistin, joku 2300... <coughs> 20, jotain, joo, jotain joo, Joo. Niin, näin. mutta se on kuin niinku tarkka. Onko sulla säästössä ne kirjat? Sulla on joo, niinku tavallaan oh, settilistat oh, löytyy. Oh, ja oh, kaikki. Se on hauska katsoa. Käykö sinä, kun sinä katselit jotain vanhaa kirjasta? Mikä tämä on? Eikö sinä edes muista, että on tämmöisiä juttuja ollut? Ja? No on, mutta eihän mä niitä kato. Niin, niin totta. Että se on vaan niin kuin näin. Se, se on sama, se. kun mä nauhoitan aina, tai en mä nyt ihan kaikki, mutta usein nauhoitan keikkaa. Se on kyllä hyvä usein mä niitä kuuntelen, niin Silloin jos tapahtuu jotain poikkeuksellista, silloin mä ne kuuntelee. Joko hyvää tai huonoa, niin sitten mä voin kuunnella, just mikä tämä. tässä oli. Mutta lähtökohtaisesti koska. Ihan harvemmin niitä kuuntelee. koska... koska siinä ei. se onkin niin kuin näin, että, että, tota, se, että kun on tehnyt niin kuin pitkään, mm. niin, että, mutta mä sanoin, että se on aina hyvä niin kuin nauhoittaa. Mutta se on se, että kun sä oot tehnyt pitkään, niin sä oot läsnä lavalla. Mm. Niin sä luet sen tilanteen Joo. jo, että että nyt menee hyvin. Mm. Nyt ei mene niin hyvin, niin, niin se on tällaista näin. Niin silloin saa just niin kuin näin, että et, et, et tota, just niin kuin sanoit, että ei kannata niin kuin katsoa, koska jos se meni hyvin, mm -hmm. turhasta sitä katsoa. Niinpä. Mut, mutta tota, ä, ihmiset, jotka niin kuin aloittaa niin. ja jotka on tehnyt sanotaan alta seitsemän vuotta, kyllä niiden vaan kannattaa katsoa, koska no on. ne ei ole läsnä, ne ei ens huomaa, mm -hmm. ne ei huomaa, että Hymyilikö ne, Jaa. kuinka kauan ne nauru, tuliko naurut ja aplodit, tuskin Jaa. tuli niin kuin näin. Niin, niin, niin silloin kannattaa niin katsoa, että mm. si siinä se todellisuus on niin kuin niillä. Et, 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 ja useimmiten totta kai kaikkia jännittää, mutta useimmiten sitten kun, kun niitä jännittää, niin, niin useimmiten keho tekee Jaa. jonkun tempun ja sanoo niille, että sä, tiedätkö sitä, että sä olit niin kuin kolme minuuttia lavalla ja sun Käsi meni taskuun 15 kertaa, ei eihän mennyt. Kyllä <laughs> meni, mutta mä en huomannut mitään nimenomaan. Mm -hmm. Sä et huomannut mitään, koska sua jännitti. Ja. ja sitten toinen asia, mitä mä oon aina sanonut näin, se, että, että kun te menette sinne niin kuin näin, niin kun te aloitatte, niin vaikka se kuulostaa vähän niin kuin, niin kuin mm. mutta opitelkaa se teksti niin hyvin, koska kun teitä jännittää, niin, äh, niin se jännitys vie muistikapasiteettia mm. noin 35 pinnaa. Ja silloin, että jännä, mitä mun piti sanoa, niin, niin sitten sit voi tulla täytesanoja. Niin, niin, kuin näin kuin, tai, Joo. tai jotain kirosanoja. Mulla tulee hyvin paljon niitä. <laughs> ja sehän on se, että että et aivot ostaa aikaa. Ja. Et mi, mi, minne mun piti mennä? Mun piti mennä tänne näin, mutta nyt mä muistan. Niin. Ja sitten tulee niin kuin tota, näin. Tota, mm, mm, mm. Niin kuin näin. Kuin. <laughs> Mä tykkään muistaa aina, no, mä niitä ei huomannut eikä muista ekoja, varmaan ekat kymmenen keikkaa. Ro, Petterssonin Roope joskus sanoi mulle, että ootko sä huomannut, että teet joka kerta, kun mä tein, mulla on mikki näin, kameralle, mikki näin ja sitten aina kun tuli pantsi, niin mä tein näin. Niin sit sä odotit? Joo. Aa, joo ja, ja, toi se... on, ja ihmiset, ne on niinku Pablo'n koira, niinku joo, heti ei, niinku. En mä huomannut ollenkaan, joo. At... Joo, mutta sä olit mulle tavallaan, nyt mä odotan nauruja. Ja sitten se oli erityisen kiusallista, jos niitä ei tullut. Just näin. Et. Ja sitten se oli niin, että eikö se itse huomaa? <laughs> Joo. Että mitä se? Ei, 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 ei. ei. Sitten Roope sanoi, että sä teet aina näin. Mä selvä, en tee enää. Ja sen jälkeen se on pysynyt tossa niin kuin aina. <laughs> sitten niin, välillä no, ei niin kuin taju ottaisi pois sitä. Niin kuin, se... Mutta tällaisia oh. on, on just niin kuin, että et ei huomaa, kun... kun, kun... Oh. No miten sä sanoisit, että sä, jos sä oot nyt 2436 keikkaa no, tehneenä, ja tota, 21 vuotta. Me nyt puhuttiinkin, siis on puhuttu totta kai niinku esiintymismahdollisuuksia ja muuta tullut. Miten, onko tämä niinku stand up jotenkin muuttunut? Siis tietysti, että enää harvemmin näkee sukset jalassa tuolla oh. ihmisiä, mutta niinku, se nyt miten, se miten, se miten tämä <laughs> niinku on muuttunut? Niin se on voinut mennä hirveän tämän. Nyt kun tulee korona taas, niin kaikilla sukset päälle. On, on ja meillä on sukset <laughs> <laughs> Jotain uutta. Ei, siis onhan se niinku muuttunut, siis... Paljon. Jos lähdetään niin kuin siitä, että nämä, nämä tota, ö, paikat, missä, mm. missä tehdään stand -upia, siis niitä on. Ja. Et sanotaan niin kuin esimerkiksi se, mikä on iso ero, että silloin vuonna 2000, kun mä teen ensimmäisen mm. keikan, niin jos mä nyt muistan oikein sitten, että niin kuin siinä vuonna, tietysti siitä on niin pitkä aika, mutta ja. mä en liitty, jos mä sanon, että oiskohan niitä ollut seitsemän. Ja, ja nyt, jos se ei ajatella niin koronaa, mutta... Niin kuin, kun korona loppui, se jatkuu siitä, mihin se jäi, niin nämä, jotka aloittaa, niin mä uskon, että ne voi, jos se niin ihan oikeasti on ahkeria, Joo. niin ne saa vuodessa sen satanen. Niin jo. Näin. Joo. Niin siinä se on muuttunut hirveästi. Sitten se on muuttunut paljon ammattimaiseksi, että just että Suomen Stand Up ohjelmakauppa ja, ja nämä muut, jotka niin myy koomikoita. ja yleisö tietää, mitä se mitä se on. Ja. Siis se isompi massa rupeaa nyt tietää. Ja sitten se, ja sit se että, että me päästiin sinne nelosen. Ja, ja se, ne on tullut uusinta ja uusinta. Mun mielestä on hyvä tulla uusintana, koska sitten ihmiset, että on vielä ihmiset, jotka niinku ei oikein tiedä. Mutta kun ajattelee, että silloin kukaan ei tiennyt. Niinpä. Ja, ja nyt tässä on niinku erittäin hyvä tämä niinku näin, että, että, tota, että e, muuttunut silleen myös, että että on näitä niinku klubeja esimerkiksi sitten niinku Apollo tai Pasila näin, missä ja. on sitten niinku kolme komikkoa. Mut sitten myös niinku näin, että et, et on komikot, jotka lähtee niinku solo mm. On vaan sitten esimerkiksi Heikki Vilja ja, ja, ja sitten lähtee. Niin nyt me ollaan tullut siihen tulokseen niinku, niinku esimerkiksi niinku Jenkeissä. Että on klubeja, on, on, on firmoja, on, on yksityistilaisuuksia ja sitten on niinku soolojuttuja. Ja sitten on vielä niinku tämä TV-homma. Niinpä. Et, et, ja sitten on just niinku, ö, kursseja. Ja. Niin onhan se niinku muuttunut aivan tämä. Ja sitten se, että nämä on sitten, jotka on niinku ammattilaisia, mm. niin ne ottaa sen niinku tosissaan. Ja. ja. Ja, se on se, mikä, mikä, mikä vähän niinku näin, mitä aina mä en ole ymmärtänyt, että kun, ja useimmiten ne on nämä aloittelut, me, koomikot. Ja. Ei ole mitään me koomikoita. Joo. Mä asun kyllä ihan itse. Mm. Jos mulla menee keikka hyvin, niin se, että me, meillä koomikolla meni hyvin, ei mennyt. Niin. Mulla meni. Joo, jo. Jos mulla meni huonosti, minä kannan sitä vastuun. Joo, jo. Kun me koomikot, ei ole mitään sellaista me. Joo. Mä voisin ottaa kyllä tämmöisen tähän että että aina jos Suomen jääkiekkojoukkue voittaa, niin me voitettiin, mutta sitten Suomen jääkiekkojoukkue hävisi. Eli mä voisin ottaa tällaiset että silloin jälkeen, kun sä onnistut keikalle, niin me, me koomikot onnistuttiin ja sitten kun sä kuolet, niin se on ihan suomavika. Joo. joo. Ei se ole mikään tällainen äh, kollektiivinen, että, että joku on sitä mieltä tai tätä mieltä. Mut, me ollaan kaikki yksilöitä. Joo, mutta onhan se monessa, niin kuin, siis joo, ollaan totta kai ollaan ja kaikki on niin kuin erikseen, mutta kyllä se mun mielestä siis äh, – koomikko on ammattina sen verran outo, että musta on sinänsä aina kiva välillä, kun mä en sillä lailla hengaa komikoiden kanssa. Tai siis totta kai minä hengaa, kyllä mä niinku tunnen, mutta mut, mulla on niinku muuten elämää myös ja siis niinku, sillä niin lailla. Pitääkin. No niin, mä oon samaa mieltä, mutta on se välillä, että joistain asioista pystyy juttelemaan vaan komikoiden kanssa. Ei se liity niinkään komiikkaan, liittyy ehkä enemmän tähän elämään. Siis siihen jatkuvaan kiertämiseen ja siihen niinku, takahuoneeseen, missä on ollut kaljakorien päällä. Koska sitä on vaikea selittää niinku muille ihmisille. Totta kai, koska ei ole kosketuspintaa. Mutta sitten kun on kosketuspintaa, niin on, on mistä niinku puhuu niin. ja toinen ymmärtää. Niinpä. Sen mitä niinku, toinen ei vaan voi niinku ymmärtää. Joo. Niin to totta kai, se on. Se se on on ihan silleen, olin kajaanissa. No ei tarvitse kertoa enempää. Aha, niin, joo, joo, se, mm -hmm, just, just, Ymmärrän. Mutta mä uskon, että se on aivan sama tiekki, näin jos niin no on, kirurgit varmaan purkaa niin kuin toisille. No varmasti, koska niin. jos kirurgi purkaisi mulle, mä siis, että Just näin. Plus toinen, että jos se sanoisi, että oli hankala päivä töissä, mä en ikinä tietää, että kirurgeilla ei. on hankali päivä. Mä menen huomenna leikkaukseen. Mitä? No, mitä? ei, just niin vo toi. Vo voiko se epäonnistua? Voy, voi, no, voi, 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 voi. Kuule, voi. Meillä, meillä kirurgeilla on tämmöinen niin lava kuolema. Aina oh. vaan, menee ja sitten pitää nauhoitella Eik... niitä omia leikkauksia ja kuunnella. Missä Aina vaan ei pieneen. onnistu. Joo. ja joka sadas potilas. Äh. niin, siis vaikka teet kaiken oikein, niin silti ne just kuolee. Just niin, <laughs> <laughs> niin ei... Oh, Niin, ei, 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 halus kuulla. Oh mutta mut näin se on, että, et, jos on kosketuspintaa, niin sitten niinku, siitä niinku puhutaan. Mutta mut justiin toi niinku noin, että, että mä sanoisin, että ehkä ennen, kun se ei ollut niin ammattimaista, niin, niin, silloin oli justiin se, että me, ja. koska silloin sai niinku tukea toisilta tietenkin niinku tota, öö, Mutta mut, nyt, nyt niinku se jo ei ole mitenkään. No mun mielestä sekin on ammattimaista tekijä, niin kuin näin. Sä tuut keikalle ja. esimerkiksi, jos on kaksi keikkaa. niin sä katsot, aha, ja okei, okay, mä tuun Pasilasta, sitten mä tuun Apolloon ja sitten tota, on Pasilassa. Mm. Menen sinne, heitän keikan, lähden menemään. Totta ja. kai, koska se kuuluu lähteä Niinpä. menemään. Ja sitten sä tuut Apolloon niin kuin näin, sä teet sun tontin ja sä lähdet menemään. Että sä niin kuin hengaile. Niin. Et se on sitten eri asia, jos... Ei ole, ja sulla on niinku aikaa Joo, siinä jo, mielessä jo, jo, jo. näin, niin sitten sä näet jotain niinku takahuonosta, että miten meni niinku näin. Mutta takahuoneet, nehän on sellaisia niinku näin, että siellähän ollaan hiljaa. Niin on, totta kai, sitä Se on aikaa. sitä niinku näin, että siellä keskitytään, Joo. koska sun on velvollisuus maksamaan yleisöön. Mm. Et sä siellä heitä mitään juttuja kellekään muille koomikoille, mm. että mulla olisi tässä vitsi. Joo. Se on amatöörien puuhaa. Oh, mun mielestä se on aina jos mä menen vaikka jossain, on se, mulla olisi tällainen vitsi, kun kerrot sen, niin kaikki on se, mm. Joo, <laughs> ei, se, must, Musta on hyvä. Mä oon mennyt paljon parempi yleisölle sieltä. Se. <laughs> ei, ei, se on, se se on, just se. on just että, et, et, tuota, äh, mä, uskon, mä, uskon, ehkä, mä en tiedä, mutta mä uskon ehkä justin joku niinku aloittaa, joka on tehnyt varmaan alta se seitsemän vuotta niin kuin mm. näin, niin, niin niiden kehityksen tällainen este voi olla se, että ne esiintyy niin kuin muille komikoille. Mm. Joo. Ei kannata. Kannattaa vaan keskittyä siihen Joo. yleisöön. Niinpä. S Sä esiintyit niille, että jos joku tiekkö sanoo jollekin niin kuin näin, että jollain komikolla menee hyvin, Ja niin sitten joku tulee just niin kuin, että saanko antaa palautetta. Joo. Ja sitten sanoit, että niin kun, hei, noin sun aiheet on ihan jestödeitä. <höhö> niin, kuka voi sanoa, että ne on jos sä oot pistänyt tuhat ihmistä tai 350 ihmistä nauramaan. Niin. Sä silloin syljet niiden päälle. Mm -hmm. Niin, jos ne nauraa, niin ne nauraa. Mutta totta kai, sulla on oikeus itse, mm -hmm. no toi on ihan niin mun huumori. Ja. Mutta, mutta se on aina vaan silleen niin kuin näin, että jos joku komiksa sanoo, no niin yesterdaytä noi sun ho -ho, Joo, ho -ho, ja, ja kumminkin joku elää sillä, niin sitten se on vaan niin kuin näin, että sulla on oikeus mm. sun mielipiteeseen, mutta tiedätkö, sun mielipide ei mene yleisen mielipideen edellä. Ja täytyy ihan rehellisesti sanoa, että moni yleisöstä on ihan yesterday, <laughs> Siis niin sanotusti, että heitä kiinnostaa sellaiset aiheet, tiedätkö, että monia, että et, et, et se on, että eihän kaikki voi tehdä, tiedätkö, että se on aika pieni porukka, millä sä tekisit tekisit huumoriassa ja haluaisit sen, niin joka on just nyt, mikä nyt on trendikään, paras ikinä aihe ikinä. Niin sitten siellä on se 14 niin... ihmistä, jotka tajuu ja kaikki muuttuu se, mistä hän puhuu. <laughs> niin. Ja mun mielestä niin, että vaikka onkin että niin joku haluaa sille niin vaikuttaa ja noin, Joo, niin se on ihan ok, Joo, kunhan jo. se loppuu nauruun. Joo. Mutta se paasaaminen, mm. ja se, jos sulla on joku niin kuin, hirme, joku idea, niin tämä on mun ideologia näin, niin se ei saa mennä na nauria niin kuin edeltä. Ei niin. Koska silloin sä voit olla, silloin sä oot, äh, sä oot me politiikkaan mm. tai johonkin muuhun. Joo. Se on stand-up-komikkaa. Ei se, että joo, mutta kun mä sain purkaa mun ajatuksia. Mm. Ei, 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 ei. Sä oot purkaa sun ajatuksia ihan mitä vaan, kunhan ne loppuu nauruun. Niinpä. Fine. Kaikki on tyytyväisiä. Mä tykkään esiintyminen, mä aina, sehän on niinku hirveintä aina, että jos sä yhtäkkiä näet, että herran aika noin tulee takahuoneesta katsoa, mitä mä teen. Silloin tässä tapahtuu, että tämä menee tosi huonosti, koska sehän on se takahuoneessakin kiinnitä huomioon, mitä tuonne niin eli se jotain poikkeavaa tapahtuu. Miten ne noin kovaa nauraa? Tai sit, Miksi siellä on niin hiljasta? Ja sitten näkyy koomikon päät sieltä. Mutta mä oon kyllä kans, niinku, niinku, sitä niinku no. mieltä, että jos Itellä ei ole siis niin kiireettä toiseen keikkaan, niin, niin, niin mä katson aina. Joo. Minkä takia mä katson aina. En mä katso sen takia, että miten sillä koomikolla menee. Mm. Mä katson sen takia, että mä en tee niin, niin sanotusti Joo. samoja kysymyksiä, Se on totta. Että, että ei tule sellaista, niin kuin näyttä, että yleisö on kolme askelta mua edellä, että joo. esimerkiksi näin, että, no niin, te olette niin mm. se on virpiä jorma jo. edelleen. Joo, joo. Uh, Onko teille on... jo juteltu? On. on. Nämä on käyty läpi. Joo. Niin silloin yleensä niin he heti, että toi he ei tiedä yhtään mistään ei, niin... mitä, mihin joo. se on tullut. Joo, ei, mun on sama kuin edelliset katson aina. Joo. Niin kuin tavallaan mun ammattimu... jälkeen tulevat ei ole enää niin, se tavallaan. Kyllähän mä tykkään kun... katsoa, että sehän se on hauska, että mä tykkään katsoa koomikoita koska mä tykkään stand-upista. Kyllä mä melkein aina Apollossakin, jos on ollut, niin mä kierrän sitten, kun mä olen usein ollut MC, niin mä kierrän sen taakse katsomaan teidän keikat siellä, koska se on musta kivaa. on oh. mutta justiinkin niin ajattelen niin ammattimielessä, joo. niin tuntuu aina niin näin, että pitäisi aina katsoa, mitä joo. tapahtuu, koska siellä voi tapahtua ihan mitä vaan. On niin, ja monet paikat on sellaisia, että sä huomaat vaikka, että Aah, kato toi seisoo tossa, toi valohan ne ei tuu tohon, niin sit sä tiedät, että minäpä seison tuossa keskemmällä. Just niin kuin. kaikkia tällaista. Okei, tarpeeksi ammattimainen esiintyjä kyllä huomaa, että onko valossa vai ei. Mutta sen mä olen opettanut myös kurssilla, että kattokaa ne edellisesti tiedätte, että onko siinä jotain. Että, koska se on välillä kiusallista katsoa, kun jotkut ei seison valossa ollenkaan, vaan ne on sillä pimeässä. Pimeässä. Nyt mä oon turvassa. Joo. Ja kyllä se on. <laughs> Tavallaan sehän on ihan mukavaa, mutta en tiedä. No onko sulla näissä näin, on komikasta puhuttu, niin onko sulla joku semmoinen muisto, joku joku erityinen komedia mikä on joko herättänyt sussa jotain semmoista, niin mikä on jäänyt siis mieleen tosi hyvin. Kun sä oot tehnyt 2436 keikkaa, niin... niin. 2500, <tosilta> puhutaan vielä vähän aikaa. <tosilta> <tosilta> niin, niin tota, miten se, onko jäänyt joku semmoinen komedia on se sitten stand-upia tai mitä tahansa? Se on kyllä toi... Se on kyllä toi. Toi, mikä mä jo oon sanonut hmm. tuossa Nelosen stand-upissa, että, että mikä niin muistuu mieleen, niin kyllä se muistuu mieleen. Oli, oli kans niin ihan alkumetreillä. Mä en tehnyt ja. sitä ammatikseen. Mä aloitin, mä tein, tekemään ammatikseen 2007. Ja. Eli se oli ennen sitä. Ja oli niin Vappu ja tota, Vaasa Loistava lähtökohta keikalle. Vappuja ja Vaasa. Ja, ja Amarillo. <laughs> ja sitten oli tällainen näin, että jot siellä on stand -upia, ja. Mutta siellä on myös sketsejä ja muuta. Ja. Vähän niin kuin vaudevilli. Ja siellä oli sitten tota, uh, Vaasan kaupungin teatteri. Ja oliko sitten siellä vielä niin kuin Vaasa teatterista jotain niin kuin näin. Että ne teki yhtä yhteistyötä. Ja sitten siellä oli stand Minä ja yksi toinen. Ja se oli niin kuin siihen aikaan tietenkin, että eihän jengi niinku tiennyt, mikä niinku mm. stand-up on. Ja me tiedetään, mitä niinku vappu on. Että vapun aikana niin tänne voi tulla niin kuin aivan joku random venäläinen niinku vesipyssyllä ottaa koko Suomen kansan ja, haltuun. Sure. <laughs> niin, äh, siellähän oli jengi niin kuin tillin talli. No, mä muistan, että, että tota, siellä oli tällainen klassillinen tällainen, missä bändit soittaa, ei ollut mitään bändiä, mutta siinä on sellainen niin kuin kaide ja, ja sitten on tanssilattia. Ja sitten mä ajattelin, että no minä en siinä, niin sinne kaiteen tällä puolella, ja. vaan mä tuun niin kuin lähellä yleisö, niin tuntuu vähän niin kuin näin. Ja minähän sitten niin aloitin näin ja sitten mä huomasin, että tulee tällainen kaveri tästä niin kuin, niin kuin noin vähän niin kuin näin. Ja, sit sitten mä jatkan niin kuin näin, mutta sitten mä huomaan, että uh, mä luin tilanteen niin, niin että, et jos mä en ala, anna sille tota, uh, huomiota, niin hän tulee ottaa huomioon. Ja. ja, mä sanoin, okei. Okay. Mä Mä sanoin, että tuli äsken, että kuka olet? Ja. <tos> <tos> mä sanoin, ha, okei, okay, okei. Okay. No, mistä sä tuut? <coughs> Ja sitten mä siihen Mikkin, että nyt hyvät naiset ja herrat, nyt, nyt on sellainen tilanne, että, tuota, pitää sitten niinku esitellä, kuka hän on, että ladies and gentlemen, the missing link. <laughs> niin sitten tämä kaveri tulee sieltä niinku näin <laughs> ja sitten mä näen, että nyrkki nousee ja mä kerkeen ajatella, Miksi mä oon käinen, niinku tällä puolella? Miksi mä en ollut tos noin? Mä tunsin, että se kaide tulee vastaan ja mä näen, että sä tiedät just Ai kohta sattuu, kohta sattuu. Ja just ennen ja. niin tota, äh, hyppäs kaveri, joka, joka tota, äh, oli töissä siellä kaupunginteatterissa, ja. hyppäs sen kimppuun ja mä näin vaan, että se nyrkki meni niin kuin ohi ja, ja ne kaatu siihen lattialle. Ja mä olin vähän aikaa niin kuin näin ja jengi katto ja että kyllä on hyvä show. Ja mä sanoin, ei, ei, kun portsari tänne. Sanoin, ei, ei, koska tämä on näytelmä. kun sehän oli näyttelijä. Niin kuin ihan, se, niin kuin ihan sekasin. Ja mä sanoin, hei, ei, kun portsari tänne. Jo. Ja sitten ne pikkuhiljaa tuli, joo, ja sit, jo. hän otettiin pois. Se on jäänyt mieleen. No varmasti on. Tämä on, hyvin samantyylinen. Muistan, että oltiin Riossa, Oulussa muutama vuosi ennen koronaa. Sieltähän oli kans, kun siellä on se äh, nouseva katsomo. Ja siellä se jotain, mä muistan, oli hankala tämmöinen ilta, kun me oltiin vielä sun kanssa jotenkin, että on hyvä, kun on kuudelta näin lauantaina, niin ei ole ihmiset niin kännissä. Mä muistan, mä menin lavalle ja sitten kuuluu, että <lusti> hyvää luoja. Ja mä muistan, kun se siellä jotain jollekin sanoi, että sitten kuuluu, ja lähti kuulua se niin hirveä no. tum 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 tum. mutta ennen kuin se ehti lavalle, niin portsarit on nykyään enemmän hereillä. Mä muistan, että ne nappas sen lennosta ja lähti kantaa ulos. Ja sitten näkyy vaan semmoiset sätkivät joo. jalat. <laughs> <Joo. laughs> mutta mut mä voin kuitenkin se kun ne valot tulee suoraan, niin sä näe ennen kuin, ei. ennen kuin ne on ihan sun edessä, sä vasta joo. näet ne. Niin se olisi voinut aika huvitto, tai ei huvitto, vaan pelottava tilanne yhtäkkiä. <päh> niin, oh. mut mutta justiin toi, kun ajattelet, että kuinka se on niin kuin muuttunut, just muuttunut niin kuin näin, että eihän kukaan enää niin kuin järjestäisi mm. no, toho tuohon aikaan ja, ja Ei ollut mitään niin kuin niin kuin pöytiä tai joo, tuolia joo. laitettu, eikä mitään. Niin, niin, niin. On. Mä muistan, mä olin mä varmaan ennenkin tässä podcastissa katsonut mun ihan ensimmäisiä melkein stand-up niin suomalaisia kokemuksia. Oli joku baarifestivaali, mikä se on tämä, Art pakka. Joo, Art Goes Kapakka 2000-luvun alkua jossain iltakoulussa, joka oli niin täynnä, että – että siis, koska kaikki halusi jostain syystä ilmasta stand-upia, totta kai tulla kattoa ja kaikki tosi kännissä. Ja mä muistan, että me ei oli pakko poistua sit kesken, kun me oltiin niin siellä takaa, että me ei niin kuultu, me ei nähty. Ja mä en tiedä yhtään, kuka se koomikko oli, mikä se oli, mutta sen mä muistan, että se juttu oli, että uusi menin Black, Tommy Lee Jones. No se on jo niin vanha, että mitä se tekee, heittää jotain kanalla. Ja sitten muistan, että, mä olisin, että pari vuotta sitten mä olin silleen, että ai tollaista on suomalainen stand-up. Ja no, no sitähän se on. on. Nyt kotka Mulla oli sellainen juttu. <laughs> se ei ollut mennin, black, se oli. <laughs> <laughs> Mutta joo, on, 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 on niin kuin muuttunut niin kuin paljon, todellakin <laughs> paljon. Ja sehän, mikä on kaikista iloinen asia, niin kuin justiin se, että, et kyllä se vaan niin kuin toi nelosen stand-up, niin kyllä mm -hmm. se on levittänyt sitä isoa no. kuvaa. On, ja monipuolisuutta, varsinkin kun on useita koomikoita. Just näin, että siinähän on kans niinku iso iso ero, että tota, nyt niin sanotusti niinku kaikki on samalla viivalla. Ja. Että jokaisella sitten niinku näin, että hei, mä tykkään hänen ja. huumorista, mä tykkään ton huumorista, mä en tykkään näin. Niin se on mun mielestä niinku erittäin hyvä. On, on joo, koska aikaisemmin kuitenkin stand-up on henkilöitynyt aina muutamaan. Muutamaa, Joo, silloin, silloin Hyytiäinen on, ollut, silloin että ennen on ollut nämä neljä koomikkoa ja ne on ollut ne, joista tiedetään. Joo. Niin nyt tiedetään, että on paljon enemmän vaihtoehtoja yleisö on, koska sekin on mun mielestä, että se on hauska huomata, kun jonkun verran kuitenkin katsonut treenikluboja ja muita, niin musta on hauska, että tulee semmoisia hyvin omalaatuisia koomikoita, joilla ei olisi vielä kymmenen niin vuotta sitten ollut minkälaista yleisöä, koska ihmiset ei olisi ymmärtänyt sitä niin tavallaan, että se ei ole se – että hei he on niinku ihan jokaiselle, mutta sitten nykyään on jo varaa niinku yleisönäkin valita vähän, että no mä tykkään semmoisesta tosi oudosta meiningistä, niin mä meen katsoa tota. Kyllä. Et se on jotenkin kyllä kiva, että yleisö saa erilaista. Et siinä se onkin, niinku, että jokaisella kohomikkoon pitäisi niinku, löytää oman yleisönsä. Niin, mikä ja on kyllä helvetin vaikeaa. Se on, mutta mut siinä mielessä niinku, se on, mä ajattelen näin, se on vaikeaa ja ei vaikeaa, mm. koska se on vaan niinku, mun mielestä, että tekee – ja loput on herran haltus. No niin, se on totta. Tykkääkö ne vaikka tykkää? Mm. Se on, on, siinä. Tämä on hyvä. Kiteytys stand-upista tekee ja joko ne tykkää tai ei tykkää, että loput on herran haltuun. <laughs> no, se on totta, ei tuossa paljon muuta voi sanoa. Me ollaan kuule yli tunti juteltu, niin tämä menee nopeasti. tosi nopeasti. Niin tota, onko joku, mä pyysin sinua tuomaan jonkun suosituksen. Tämä on ollut meidän koronaajan korona tämmöinen, että mitä sä voisit suositella ihmisille? Ei se, tarvitse, siis ei se niin liity koronaan, mutta tämä lähti siis siitä, kun me ajateltiin, että kaikki on niin surkeita, niin nyt tarvitaan ihmisille suosituksia. Kyllä, mä sanoisin niin kuin näin, että mä suosittelisin kaikille, että, että tota, jokainen pitäisi olla omassa elämässä pääroolissa. Joo. Tuo on hyvä suositus. Haluatko mitenkään avata tuota? Moi, mä avataan siis Joo. silleen niin kuin näin, että, että, jos niitä olisi, niin olisi vähemmän, vähemmän ongelmia. Joo. Koska koska tota, et, sun, sun pitää olla omassa elämässä pääroolissa. Koska silloin se tarkoittaa, että sä tiedät niinku just, mitä sä haluut. Mm -hmm. Ja silleen, niin kun, esimerkiksi, jos sulla on huono parisuhde, ja. niin sun pitää miettiä, jos omassa pääroolissa, sun pitää tietää, minkälainen kumppani sä haet. Niinpä. Ja jos sä sen tiedät, niin ei ole mitään ongelmaa. Mm -hmm. Että jokainen, että jos sä omassa, pää ja. omassa elämässä pääroolissa, niin paljon vähemmän ongelmia. Totta. Ei sun tarvi itkeä somessa ja huutaa, että nyt sitten homma menee niin kuin mm. näin ja näin, koska minä huudan ja mä oon täynnä angstia. Ei, jos omassa päässä tiedät tasan tarkkaan, että se on nyt aivan sama, mitä mä laittaisin mun Facebook, että nyt kaikki pois Afganistania ja nyt sitä ja. nyt tätä. Sillä on tehty mitään merkitystä, koska mä oon vaan viihdyttäjä. No, se on totta. Tai aina kun mä oma elämän päähenkilöä pääroolissa, mitä helvettiä mä tässä istun. <hä> <täisi> ei ole ja eroa. Niinku, <täisi> niinku, joo, mä sanon, joo, Se on, niin, näin. on mun mielestä hyvä suositus. Se on oikein hyvä suositus. Muistakaa, se kulkaa kaikki. Öö, onko, ja, tuleeko vielä jotain, mitä haluat vielä? Onko jotain? Ei, mihin mä lähetän laskuun? Ö, Janille. Ah, okei. Okay. Janille. <täisi> Jani on kerännyt koko kesän tyhjiä pulloja, että hän voi maksaa meidän esiintyjille. Sen takia me ei voida ihan, ihan joka viikko kuvata, kun hänet loppuu rahaa. Itse asiassa meidän uusi kausi on aika hyvä. Voidaan Pitkä kymmenen vierasta kyllä. On, mutta kiitos paljon, että tulit vieraaksi. Hei, niin oli kiva. Nähdään taas keikoilla ja muualla, Sitten kun kaikki pyörii, koska kyllä. pian tämä alkaa taas. Alkaa, alkaa. Kyllä, kyllä. Kiitos. Yes. Kiitos. No niin, siinä oli tämä podcast tällä kertaa. Jakke Björklund, mainio vieras. Tota, muista tilata tämä Podcasti, mistä nyt ikinä, jos olet YouTubessa, niin siitä ja sitten tai mistä ikinä, jos kuuntelet jostain, niin tilaa niin saat sitten tietää, koska tulee uusi jakso, toivottavasti hyvin pian. Kuka on vierana? ha sitä ei tiedä kuule vielä kukaan, mutta aivan mahtava vieras se kuitenkin on. Kiitos teille, nähdään taas. Moi.